Morjesta, morjesta ja tervetuloa uudelle videolle. Tällä kertaa toki lähdetään kirkkaisiin vessiin testailemaan näitä uusia stand up jikipäätä, mitä on Rootlessilta tullut. Ahventa ja kuhhoa kalastellaan. Haakivehkeet on myös matkassa, jos sattuu semmonen haakialue tulemaan, niin ruvetaan haakkeja kalastelemaan. Mutta nyt on semmonen keli, on semmonen, ei tuule juuri yhtään, mutta on tämmönen tosi utunen ja äsken satotussa kun tuli, niin aika kovastikin vettä ja veen pinta on noussut tosi paljon, että tuossa rannassa huomasinkin. Veen lämpö on 14,2, eli pistän tässä kuukkavesissä, niin haakihommat sitten oikeasti aloittelemaan. Mutta tällä videolla testaillaan näitä stand-up-päätä. Ja ootteko kuullut stand-up-jikipäästä? Minä oon kuullut, mutta mulla ei ole ikinä ollut. En tiedä minkä takia en ole hommannut. Eli minä pistän tähän tuohon semmoisen pienen pätkän, miltä se näyttää, kun se menee sillä pohjassa. Mutta joo, eli se jääpi pystyyn se jiki sinne ja se on vesi kun rupeaa viilenemään ja kalaa jurroa vähän pohjassa, niin se pysähtyy pystyyn näin ja siima pidetään kirreillä ja pikku nyppyjä, niin se pomppii äänekkästi pystyssä sillä pohjassa ja sitten on erittäin tehokas, varsinkin jos on vähän niidasolla tuulella kalaa niin, ja pohjalinjan jikaukseen, niin se on tehokas. Mutta lähdetään kokeilemaan tuossa mulla on muutamia paikkoja, eka on ahven paikka ja sitten katson tuosta yhden kuhaapaikan ja kuhaa vapaa ja ahven vapaa on mukana mulla että niille pitäisi pärjätä tämä reissu. Vavaassa kiinni vielä chatteen, eli semmonen pinkki kokkela, ruppeeko se pinkki jo toimimaan. Yleensä kun veet vähän viilinä, niin pinkki ja hiljaa pinkit ja kaikki, niin ruppee niinku oikeesti toimimaan, mutta en tiedä onko liian aikaista vielä. Pikkusen näkee noussut, tuo lämpötila 15,3 on vielä lämpönyt. Niin valtava haakikin näkyy tuossa 15. Sivusilmällä kahtelen tässä, mutta joo. Lähdetään testailemaan stand-up jikipäätä. Nämä on tullut Rootlessille pari viikkoa sitten. Linkit laitan vavoista, jikipäästä ja kaikista tarvikkeista niin siihen kuvaukseen videon alle. Ja jos tykkäät videosta, niin pistähän kanava tilaksi ja panna peukkua. Ja tarkoitus oli vähän ruokakaloja ottaa tuossa ja ainakin muutamia ahvenia voisin kotona pahaistella ja kuhankin voisin savustella. Mutta joo. Mennäänpä tuonne kalaa paikalle, pikkusen luottaillaan ja katsotaan, saahanko kaloja. En tiedä, varmaan haavenpulikka on pukini, mutta ensimmäinen heitto joka tapauksessa pohjalinjasta. Niin, pikkunen haavenpulikka. Tässä ei ole hirveästi näkemistä tässä haavassa. Koitetaan saada jotain muuta. Ahven vapaa on, ei kehto hirveesti riuhtia. Ai kun viettää, kato kun viettää. Joo. Katsotaanpa ehtiä. Tää on kuhia ja ahvenia tuosta. No niin, tuossa on haava ja ahvenen, se on pieni, mutta katsotaan pikkusen tästä tekniikasta, miten tätä pystyy uittelemaan. Niin. Sille, että onhan sillä kävi jo. Niin, näpen vavaan kärkeen vähän yllällä ja sitten pystyy sillä lailla juoksuttamaan pohjaa. Pikka vaan sieltä nappas. Niin. Sitä pystyy juoksuttelemaan sitä pohjaa pitkin, että se hyppii siellä niinku hypyttö. Tuossakin on jo ihan
hyvää ruokakalaa mulle. Minä osaan tämän, kyytti. Elävi jeki. Haavi on laittamata vielä. Ui, pakko mä olisin nyt ohi vielä, saa tulla haavilla tähän. Mutta tosiaan, niin, tämä on siitä hyvä, että se kalastaa enemmän siinä pohjalinjassa, koska sä pystyt tosiaan niin juoksuttamaan sitä sillä lailla. Se hyppii siinä ja se koukku on aina yllällä ja jiki on aina yllällä. Niin silloin sitä pystyy, se kalaa sopii otettua sen kiinni sitä pohjasta. Normijikipiähän sehän laaho. Vaikka tietysti, ja pitää muistaa, että jos sulla on semmonen jiki, että se ei pysy pystyssä tämä stand-up-pia, niin tuossa pöydällä 99% niin rannekäysyvillä, niin tuolla veessä on pystyssä, koska veessä on niin paljon nostetta, että se nostaa sitä kevyyttä jikihänteen ylöspäin ja sitä peräpiät. Mitä tässä on nyt heitellyt aamulla, niin ei ihan hullulla purulla ahve ainakaan ole. Katsotaan, miten me saadaan tänne ruovittua kassassa. Että pitääkö ottaa se 50 ahventa tuosta vuon väkisin. Ja sitten kokeilen noita kuha-alueita tuolta käy kokeilemassa. Mutta niin kuin aika rahallista kellaista voi ja semmoista pientä nyppyä, niin se hyppii sillä pohjassa. Ja pikkusen semmonen yli isompi jää voi olla, niinku mullakin on nyt 10-grammanen. 10-grammanen, että se tuntuma säilyy hyvään. Tässä ei hirmu syvää, että se on 3-6 metriä. Haaki junttas kiinni tuosta ihan vennen vierestä, ei oo peruuketta mulla. Aika kova, erittäin kova tarppi oli. Mä oon katkin ekalla vajalla siimu. Joo, ja sitten tässä muistakaa semmonen homma, että tämä pia kun on semmonen vähän kiilamainen, niin tämä jäpi erittäin helposti, niin näitä pikkuhaakia, näitähän minä osasin kalastaa. Niin, jos oot kivikossa, katso haavilla, niin ei pikkittu siimu. Ei halua haavua. Niin jos olette kivikossa heittelemme sillä stand-upin päälle, niin siellä nämä on kyllä, siellä jäpi pohjan näet, että älkää heittäkö kivikossa, tuossa on se. Hiki lenti jonnekin. No, mä matkois. Niin kivikossa ei kärsi näillä heitellä. Mutta vaihdetaan jikiä ja katsotaan. On kyllä pieni. En tiiä. Otetaan nyt. Kyllähän siitä kuule vileet irrittää. Joo, piti vaihtaa paikkaa. Ei ollut kalloa sillä paikassa, missä minä olin äsken. Seuraava paikka, eka haettu. Ja tässä piassa on myös semmonen homma, että sähän pystyt makkuuttamaan tätä. Sillä lailla, että pidät vaan siiman suorana ja aina ihan pikkusen kellot. Niin se, että eihän se makkoo, vaan se seisso. Täällä pystyy niin tosi hitaasti kalastamaan sen pohjan tietyltä alueelta. Katso sieltä. Joku, ei se ammoinen. Jopa pienempi. No oli se iso virke. Niin. Oliko huonosti kiinnitys? Niin, sehän seisoo sillä pohjassa tämä jiki. Ei kerennyt paljon seisotella tätä jiki. Tällä heitolla otti heti kun putoos. Ja jännä tuossa ihan eri värinen aho, ihan kuin eri järvestä olisi. Vähän pieni. Se on vähän pieni. Tuossa ei kovin syvyä, pari metriä on tuossa. Kovin lämpimältä tuntuu ahvenet, kun vähän sormet kohmeisi. Siellä kävi. Hyvä tälli oli. No. On vähän varovainen. En tiedä, onko vielä jiki minulla vai mikä tässä.
kukko ihan hulluna. Sillä on kyllä niin paljon ahventa tässä, että ette kuule uskokkaan. Vahdellaan tuosta vähän jikin väriä ja mallia. Laitetaan tuo 7,5-senttinen kolapullo, niin vähän tummempaa. Tummempaa, joskus se sitä tarvis. Vähän varovaisia tavallaan nuo tärpit, niin sieltä se otti, mutta ettei kokua aloittaa mä kyllä. On vähän pikkunen. Vähän pikkunen, juu. Katsotaan, tossa on seasta, niin seasta sitten selkattuu niitä parempia tuohon kyyttiin. Kyllä täällä pystyy niinku, totta kai täällä pystyy ihan niinku normin jikillä kalastamaan. Kyllä kävi tuu. Että niinku muutama kellaa, se kyllä jääpi, se tumpsahtaa sinne pohjaan ja jääpi pystyyn sinne. Katsotaan, voi vähän pientä olla tämä ahven tässä minun paikassa. Joo, en minä tässä kauan viihy, jos tämä on kokoista antumaan kalaan. Mutta. Että lähtee nyt toisia paikkoja. Tarviko olisin tästä suonut nyt nuo ahvenet, mitä minä tarvitsen? Minä tarvitsen kuin 50 ahventa nyt. 50 ahventa, jos olisin suonut semmoista vielä erotuvaa, niin minä olisin erittäin tyytyväinen ollut niihin. Ja sitten olisin niitä kuhahommia, siis 2 kuhhoa olisin ottanut. Aika reippaasti sopii oikeastaan kellalla, että nyt on, vielä on semmoinen aika vikkilällä tuulella tuo ahva. Että ehkä vähän kun viilistyy vesiin, niin vielä paremmin on niin tämä makkuutus. Makkuutustakti kyllä hakko, mikä siinä nyt on? Mä ensin sanon, että merkistä ei oo tietoa, mutta iskukoukussa. Ei oo tämmöstä suolista ei oo kato ennen tullut mulle. Tätä ei oska normaali jikipilä suola. Kato tähän tulloko se laakasuosa. Tuossa on kato tuo naru. Kyllä. Iskukoukku. Tulpahan jotain tälläkin erikoista tälläkin reissulla. Niin tuonne rantaan, jos joku haluaa sen. Pannaan puuhun roikkumaan, jos joku haluaa. No, että kun olin niin varovainen. Olin niin varovainen tärppi, että mä siis sanon, että kyllä on jotenkin ihmeellisen tuntuu, että ei ainakaan haaki ottaa. Joo, 50 heittoa. Sitten minä käyn tuosta väliltä kahtoo niitä kuhia ja se on tuossa toisen ahven paikan matkalla on se kuhaamesta, niin käyn niitä kuhia kahtomassa ja jos ei löydy kuhia siitä, niin mikä on nyt? Nyt on haaki. No mikä tämä on? Jytkyttely. Potki, kato. Pau. En ymmärrä, mitenkä pystyy näin varovasti haakeissa ottamaan. En muista enää mitä oli sanomassa. Kaitakaa mikä hauki. Ihan tosta nokaasta on kiinni. Elää katko siimoja, elää. Eläkä siihen haaviin sotkeen. Sanoinko jotta sitä haaviin sotkeutumisesta? No niin, se on siellä kiinni. Se on siellä kiinni, mites me nyt tehdään? Koukku on läpi haavista. Hieno homma. Tämähän se meni vielä näin. Sohan tästä haavista irti tämän koukkuun. Tää on aivan rusaitilla. En oikein tykännyt tämän koukku tosta. Ei tykännyt tuo koukku tosta vientämisestä, mutta kyllä se on täynnä. No haakihan sen.
näitä, nyt minä lähden kyllä tästä paikasta. Tää on viimeinen heitto tässä paikassa. Äläkä siihen haavi uudestaan. Joo. Yes. Ei ollut viimeinen heitto, vielä yksi heitto. Ja tästä lähtee viimeinen heitto tähän paikkaan. Sitten käydään niitä sitä tulohoja ennen näihin aika paljon. Just näkyy tuosta. Viimeinen heitto tähän paikkaan, sitten lähdetään niitä kuhahommia pikkusen kaatumaan. Jos se ei onnistu, niin en minä väkisin ruppe. Tää vähän puolustella ihteen, tässä on yli viikon taako, niin pikkusen on tuota hakuusessa, että mihin ja millä lailla ja mistä. Ottaen siihen montua aahan tänne, mutta ei kuha ennäkin ole kiinnittillä. Eikö se repii tuohon ennät tuohon kikiin? Pannaanpa tuo tuohon parkkiin noinikkäästi ja otetaan tuo kuhaa vapaa kättämästä, että haavi tuosta ja keulis. Ja lähdetään käymään kuhaa hommissa. Vähän vaikeelta vaikuttaa tämä päivä, mutta yleensä tämmönen pilvinen päivä täällä on ollut hyvää täällä kirkkaassa vedessä, mutta meinasin tässä nyt aio tuommoisen 7-800 metrin siivu, niin kahtelen tuolla viistolla tuon alueen ja katsotaan löytyykö sieltä kalloa. Vähän niinku kuhaa alue pitäis olla, mutta katsotaan löydetäänkö me kuhota ahventa sitten. Jos ei, niin mennään legendaariseen ajoahventa jikille paikassa käymään. Se on sammo aikaa nyt, viime vuonna oli sama aika kun saattiin. Käydään sieltä kahtomassa, niin että onko siellä ahventopaikalla. Oi, suoraan pannaan. Ottiin ehkä kokuu tähän näkyy. Tosi lämmin kala. Vielä olis toinen tossa. En minä kyllä tiedä itse asiassa, että minkä takia minä yritin näitä kuhia tällä kirkkaasta väestä. Tämä on ihan hullu hommaa, en mä ota mihinkään. On sinne jonnin verran näkynyt. Vielä on väliveissä tosi paljon kuhoa, että ei oo vielä. Ne on vielä syömässä tuolla väliveessä, että eivät ole vielä pohjajurottia ja ei ole ihan älyttömästi. Niin sitä minä en kyllä ymmärrä, että minkä takia minä tällä kirkkaassa väestin tuota kuhaa yritettä. Olisi parempiakin kuhaa vesiä. Niin 45 minuuttia käytin aikaa tähän kuhaa-hommoon ja yksi kuhaa, kaksi tärppiä. Ja ne oli tuossa semmoisessa 7-9 metrin veessä. Oli syvemmässäkin, mutta en onkinut niitä ollenkaan. Että se 11-12 väessäkin oli jonkin verran. Mutta aave hommi takas maalas. Kaatakka. Aave ajaa tuolle ja mulla on jiki pohjassakin. Kyllä naarattaa. Siellä mulukku. On hieno homma. Missä se on tuo jiki nyt kiinni? Minä kapran siimot. Minä en jaksa nyt. Ahve ajelloi ja minulla on jikit kiinni pohjassa. Kyllä tämä on. Tästä on apilla ihan päästä. Pinnasta vettä, kun ajelloi tuo ahven tuossa. Tai mä kato ota. On se jän. Nyt jos olisi popperi siivon päässä, mutta tähän ei kerkki millään popperilla. Ne on niin lyhyviä. Lyhyviä nämä ajut. Ja tässäkään ei ole isoja, nämä ei ole isoja mitkä. Ja nyt se loppuu. 15 sekuntia kesti. Vielä säpsäys. Nyt. Nyt otti. Vähän hyvä aho. Eikö sä olet sitä kyläistä vähän kiinni? Sen takia.
No. Pistetään tuonne sinikromia popperin. Se tosin loppu se aju jo, että se voi olla myöhäistä. Mutta tällä on myös saada, kato, otti se sinne. Voi saada aktivoitumaan se ahon. Tässä on niitä vuoren paikkoja, millä se koukku opi siihen käyttöön. Olisi kyllä aika pieni, mitä hän tuon edes häitisi. Pikkusen pitää mennä, kun olisi häittynyt. Oi, oi, oi! Kalastellaan näillä vehkelejä. Niin pitää olla aina... Pitää aina tuota oikeat vehkeet oikeaan paikkaan. Nytkin vaan on erittäin aktiivinen tuo ahven. Niin se syöpi tuosta pinnasta tuota kalloa ja se ajellaan porukalla. Tuolta myös vaan. Niin silloin tämä stand-up pie, mikä mulla on käytössä ollut, niin ei se ole hyvä, kun se on pohjassa. Sitten se on passiivinen se kala ja vähän... Semmonen holla syödillinen sitten. Pitää tehdä silleen nyt, että vaihto tuo tuommoinen stand-up pian laittu tuohon tähän ahvenvappaan ja koettaa noita pohjakaloja soha tällä ja pannaan tuohon tuollainen pinkki luikero ja pannaan tuohon kuhavappaan tuo popperi, että heti kun jos se ruppee ajaamaan, niin meillä on tuo popperi valmiina tuossa. Olisin ottanut mikrovapaa mukaan, mutta en jostain syystä ottanut sitä mukaan. Nyt on popperi siinä valmiivassa heti kun ruppee ajaamaan ja ajelemaan. Ja nyt häitellään tuolla stand-upilla sitten kokeillaan sohan noita pohjakaloja ja kuulostellaan vaan. Pakko tästähän saada ruokakalat ronkittua, kun sitä noin paljon oli tuossa ajuillaankin äsken. On kyllä jännä, mitenkä vaikeita pystyy olemaan. Tuossa männöö kumminkin luottamissa niin täkyparvin alla koko ajan. Niin kun aina kun tullaan täkyparvi, niin männöö sitä ahointa siinä alla. Siinä on muutamia aina parempiakin ahoinia, semmosia yli 30, mutta kun... Ei ota. Ei yksinkertaisesti ota. Mä vähän luulin, että vesi olisi vähän viileämpää. Tässä on nyt 18 astetta vettä, että onhan se aika lämmintä, mutta ja niin kuin, ei tämä ahve ole rauhoittunut yhtään siitä, mitä se on ollut. Se on kyllä ihan järkyttävässä liikkeessä tässä koko ajan. 2 tuntia en ole kameraa laittanut vielä ja tuossa laittoin. En tiedä mikä tullut. Ahven tuohon vaan nyt. Hyvä abduri. Loistavan kokoinen. Abbro, oi ei kun reppii suut. On komii. Nyt se löytyy se paikka. Joo. Tää sammuttaminen on kyllä tehnyt vaikka mitä temppuja tällä järvellä nyt. Vaikka mitä temppuja on pojat tehnyt, että minä oon ainakin 5 paikkoa käynyt tuossa ja muutamia uusia paikkoja oli kanssa siinä seassa. On heittänyt kuhoa, on heittänyt ahventa, on heittänyt haakkeen. Mutta tää sanoo, että ei oo oikein onnistunut. Ei oo oikein onnistunut, että jospa se tästä paikasta ei se enemmän kuin tuo yhden antaa. Niin kuin minä vähän epäilinkin, ei se antanut kuin se yhden ahven. Mutta oli kyllä poit niin nollasyöntipäivä. Aivan nollasyöntipäivä oli nyt. On kyllä ollut niin hyviä ahvenreissuja aikaisemmat, että oli odotettavissa. On siinä 6 ahventa.
Jees, pitää väreistellä nuo ja tajuu poikki, naputelee fileroi, niin siinä on iltapallo. Minulle ja poitsulle. Minun pitää lähteä, kello on 11. Parempi puolisko on menossa töihin ja minä jään poitsun hoittoon. Niin minä syyn vaan iltapallaksi ahventi. Mutta stand-upit toimii, vaan tänään ei toiminut mikään. Että vähän huono silleen, mutta tien joka tapauksessa videon ja tämmöisiä reissuja tullaan, niille ei maha mitään. Niille ei maha mitään ja kaikki niin kokkelin. Mutta seuraavalla kerralla parempi tuuri ja parempi syönti. Eli enemmän paikkoja olisi voinut vielä käydä, mutta jos olisi vaikka koko päivä ollut aikaa, niin olisin varmasti sanonut hyvästi ahmeita, mutta ei ole aikaa, niin en maha mitään. Kyllä se jossain vaiheessa syöpi. Illalla varmaan ilmalla. Mutta katsotaan, milloin seuraava reissu nyt on siis elokuun 21. vai toinen päivä. Että mulla on vähän jälkeen junassa nämä videot, mutta ei se mitään. Jees. Katsotaan. Jatketaan varmaan stand-upin päätä seuraavalla reissulla kanssa. Ja haaki hommia ruvetaan aloittelemaan. Nytkin aloittelin jonne aikaa heti puolistuntisen ainakin heti haakkeet. Mutta sitä ei löytynyt vielä silleen niin kuin yleisestä viistossakin näkyy, että minä en tiedä missä ne on. Mutta jees. Kiitoksia kaikille katsojille. Ja minä lähden kalan siivuussa. Se on moro.